Ei. Työkkäri on pommittanut omaa postin täyteen eri työpaikkoja, mitä pitäis hakee. Perkelee hallitus! Ei hitto, toi on kyllä varmasti perseen. Hetkinen. Eikö sunkin pitäis hakea töitä? Säkin oot kuitenkin työt. Taas tuli uusi. Mä oon kato ilmoittanut sairausta työkkäriä, on niinku sairas omalla. Minä oon niinku tämmönen cover man. No minut on diagnosoitu, että minä oon niinku miesi. Ai ootko sä... Ei. En oo, et sä voi vittu sano! Siis mitä Vittu mun pitää kyllä tekee kotihommia. Ennen mulla oli elämästä kiinni. Nyt pitää hoitaa kotiin. Oot pyykkäri musta tää on paska. Pelaa tuli! Ootko herännyt? Mitä sä teet? Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Ennen mä pelasin päädyt pinkit. Se on kaikki enää osaa. Nyt korkeaisuus. K18 niille voi tämä on aikuisille ihmisille tehty. Mitä sä teet sitten? Mä valin. Katsotaanko joku Ani? Ei minä! Kattaa koko Suomi leipää. No elä. Mikä nyt taas? Taas joku työpaikka, mitä pitäisi olla hakemassa. Perallisuus! Hei, mitenkä tuo sun lapsimies hommas niinku lapsimies hommas niinku toimi? Mies lapsi. Tai siis miten mä saisin itse? Se on ainoa saakinen. Kävelit tuollaisen lääkärin, niin pääset varmaan samaan tien työkyvytyseläkkeelle. Häh? Mitä sä nyt? Kolmirataverkkari! Pipo sisällä! Sä oot ihan roadmanin näköinen. Ei oikeesti. Tuolla sun etseli, niin mä ymmärrän kyllä mitä sä tarkoitit. Mut mitä sulla on päälläs? Se kuuluu tähän hoitoon, että pitää pukeutua niinku ei ois enää 13V. Niin sit rupee ehkä käyttäytymään myös niinku ei ois enää 13. Sä näytät nauraa Älä nyt ymmältää. Niin, tuolta se tuntuu. Oh, elämä. Hei, Pete, mitä sä? Elää viitti nyt. Iso mies. Iso lapsimies. Mies lapsi! Totuus on, että tästä on naurukaa. Mä oon menettänyt kaiken itään. Jep. Sä oot... Sticking out your gaiat for the Rizzler. You're so phantom tax. I just want to be your Sigma. Give me your Ohio. Niisti mahdollista. Siis ei kun sun... Tiedätkö sun ine... Sun sisäistä taas. Pilke silmäkulmassa, tiedätkö? Nauttii kaikesta. Mitä tällä meidän elämällä on etkä sä nyt oikeesti haluais edes elää mitään, josta ois sulta kiellettyä. Come on. Ei se oo elämää. Ei oo kyllä äijää näkynyt. Kiitos kun puhuit minun järkeä. Olla Beybladeri. Hetkinen. Onko tuo minun Teflon pannu?